Heippati rallaa, se olisi Tupeke jo ihan itse. Ja mitä Keke tekee? Keke on lähdössä kalaa. Nyt on keskiviikkopäivä. Ja ajattelin muistuttaa, mitä me tehdään viikonloppuna. Lauantaina ja sunnuntaina 27. ja 28.7. Chicago Rifting Lahti. Me ollaan siellä lauantaina mennään sinne, niin tulkaa tekin kattoo. Siellä pääsee invalidit myös hyvin, että on invakatsomus sun muuta. Ja nähdään siellä lauantaina ja sunnuntaina mennään näillä näkyvin Kouvolaan romuralliin vielä. Mut kuitenkin sinne ja siellä pääsee näkee kaiken näköistä Chicago Riftingissä, niin ei mitään muuta kuin tuu vetää hihasta, jos näet meikäläistä juttuselle, ja muistakaa pitää itsestänne ja toisistanne erittäin hyvää huolta. Moikka moi!